Me ollaan lähetty nenäpäiväviikoille. Meidän tiimi on nenäpäivä humaanit hönöt. Ei ole kun humaanit nenät. Ja mä oon hönö. Tehny laulun. Miisäkin voit tulla mukaan, jos sä vaan haluat. Ja kyllähän sä haluat. Nenäpäivää, nenäpäivää, nenäpäivää on. Nyt mä unohdin. Mut kato hei, kato sieltä alhaalta. Miten sä voit auttaa? Ja moi! Tänään auttaa saan lapsia maailman. Kiitos sulle ja kiitos mulle, kun lähdit auttamaan. Halata kai saan ja laulaa uudestaan. Tuu mukaan!